Rasmus Rinne, 23-vuotias, syväraaminen maalivahti, 195 senttiä, 88 kiloa. Ville Hostikka tänään puolestaan, 28-vuotias maalivahti, tulee TPS-veräjälle viivan kautta. Jere Pulli, kiekko pomppii yläilmoista, sen ottaa Tuomas Suominen nopeasti Matias Soinulle ja siitä lähtee Sointu. Jere Pulli viivalta levittää vielä B-pisteen ympyrää, nyt on Soinu paikka ja sieltä kiekko myöskin one-timerilla pömpeliin. 20 sekuntia jää Patrik Parkkosen rangaistusta jäljelle, kun TPS iskee ylivoimalla tämän perjantai-illan alkutahdit. Kun vajaa 6,5 minuuttia on ottelun avauserää pelattu. Steven Saigo ehtii puolustukseen, mutta lähteemäkin potkii jälleen kiekkoa. Sitten tulee Umisevic, pääseekö itse uimaan, siihen pääsee ja nostaa ja missä kiekko on. Hienosti Hostikka peittää tuon etukulman ja paine jatkuu. Dragan Umisevic pelaa sinne lättyä maalille, mutta sieltä ei löydy. Menee hieman liian pieneksi ja samalla Lusenius saa hieman myöskin sormilleen. Siinä heiluttelee kättään siihen malliin. Aika rohkeaa pelaamista omalla alueella Steven Saigo, mutta tästä ei Lähteenmäki pääse rokottamaan. Ja Lusenius tulee jo hyökkäys suuntaan. Heino ottaa vastaan kääntö maalille ja komeasti kiekko pussiin. Marko Virtala liukuu luukulle ja siitä vielä komea yhteistuuletus. Lusenius antaa nättiä lättyä sinne ja Virtala iskee TPS:n 2-0 johtoon ja toinen erä. Se ei ehdi vanheta kuin 47 sekuntia, kun Virtala iskee 2-0. Pulli lyö keskialueelta, nyt tulee Austin Smith. Ei pääse pullin ohi, kiekko pomppii jälleen keskialueella. Ja ottelu vähitellen puolivälissään Malkamäki. Lähteenmäki pudottaa alakertaan Taimi takaisin Sami Lähteenmäelle. Lähteenmäen jättö siihen taustalle. Nyt tulee Henri Heino. Laukoo pienestä kulmasta. Hostikka pudottaa eteen ja irtokiekossa on Sami Lähteenmäki. Kaventaa numerot 2-1. Näin se tulee. Ei muuta kuin sinne maalille röyhkeästi. Ja tämä kantaa myöskin hedelmää Sami Lähteenmäelle kauden 15 maali. Ja sillä Porin ässät peliin mukaan. Taimi. Levitys, nyt menee Eero Elo hyvin pystyyn ja syöttö napsahtaa lapaan, hakee rystypuolelle. Ja siitä myöskin ujutus, jonka Hostikka torjuu, mutta rike on selkeä huitomisesta ja rangaistuslaukaus seuraa tästä. Ville Hostikka, Eero Elo vauhtiin ja siitä vienti rystykämmen ja sitten Hostikalta hyvä torjunta. Pikku uittoa yrittää Eero Elo, mutta Ville Hostikka ei mene tähän vipuun, katsokaa tätä. Ja Tapio Sammalkangas laukoo ja riittävästi maskia, ässät tulee tasoihin. Aloitusvoitto, kiekko viivaan ja Sammalkangas pistää siitä kauden ensimmäisen maalinsa. 15 ottelu loukkaantumisten jälkeen, paluuta on tehty ja Sammalkangas paukuttaa numerot tasan 2-2. Se lähtee kuin tykin suusta. Peksi Virta, miettelijänä, 44-vuotias päävalmentaja, joka siis teki johtopäätöksensä tästä kaudesta, että jatko seurassa ei nyt oikein tule kysymykseen tämän kauden heikon esityksen vuoksi. Ja 2-vuotisesta sopimuksesta tuota jälkimmäistä ei sitten enää käytetä, kun siitä tulee paikka ja Lähteenmäki kävelee sisään ja vetää ranteella kiekon sinne aivan ylähyllylle räpyläkäden puolelta. Ja 1.42 jää kellon aikaa. Aika kuluu siitä, ensimmäinen blokkaa Heino. Pari sekuntia kääntö maalille. Morrison vielä kumahtaa kertaalleen. Kiekko päätyy lautaan, summeri soi. Ja Lusenius pistää kiekon maaliin, mutta sitä ei enää hyväksytä. Tuomaristo levittää välittömästi kätensä. Ottelu päättyy Ässien 3-2 vierasvoittoon. Ja näin myöskin kauden 7 keskinäistä on pelattu.